Tervepä terve! Päivää! Taas jälleen kerran tehdään uusi video. Oikeastaan tää on video. Tää on vähän niinku esittely minusta. Mun nimi on Aleksi. Niin kuin te näette tuolta, jos ette näe tuolta nimestä. Sitten mulla on 15 yhteensä. Mulla on 15. Siis en mä muista kuinka monta. En mä jaksa laskea edes kuinka monta. Mulla on pikkusiskoja näitä. Niin. Jopa sitten ottakaapa kun vielä pitäisi olla virtua. Sekin on, että mä oon tosi villi. Mä oon meidän luokan villin tyyppi. Nyt on kysymyksen siis jutut tehty. Niin moi.